Rakkaat katsojat, hyvä studioyleisö. Meillä on tänään täällä Ruususoussa mukana oikein spesiaalivieras. Tervetuloa, isä! Mitä sä täällä TV-pellenä pyörit oikein? Eikö sun pitänyt olla laulaja, saatana? No, se on, isä, tavallaan sama asia. Jää! Niin. Mä haluaisin tässä kaiken kansan edessä, nyt kun näin lähetyksessä ollaan, niin kertoa sulle, isä, kuinka paljon mä sua arvostan. Miten sulla on tukka noin harventunut? Onko sulla syöpä, saatana? Ei ole. Siitä ei ole pelkoa. Terveenä on pysytty. Isä, sulla on varmaan paljon muistoja kerrottavana katsojille siitä, miten mä pienenä poikasena kohelsin siellä kotinurkilla. Niin kun sä kaaduit siihen asfalttiin, etkä päässyt ylös. Mä katsoin, että kuoliko se saatana, mutta mitä vielä? Niin, siitähän me selvittiin ihan säikähdyksellä. Jää! Miten sun kädet tärisee tuolla lailla? Onko sä juoppo, saatana? Isä, ei mennä sille alueelle. Se on arka asia. Mä teen kovasti koko ajan kyllä sen kanssa töitä. Jää! Mutta kertoisitko nyt tässä kaikille siitä ihanasta joulumuistosta? Niin kuin Eno sammu saunaan, saatana, jouluaattona ja kuoli häkää. Ei, en tarkoittanut nyt sitä hetkeä, vaan se lämmin... Mitä sä täällä pyörit ja munat itses koko kansan nähden? Eikö sä saa pillua tarpeeksi vai mikä sulla on, saatana? Siitä ei todellakaan ole mitään pelkoa, mutta kiitos, isä, että kävit. Miten sulla on otta noin rypyssä? Onko sä hullu, saatana? Pitäisikö sut viedä suljetulle ja panna pehmeeseen koppiin? Älä, isä, kyllä mulla pää pelaa ihan täysin. Ja me täällä... Mitä sulla on mustaa töhnää korvissa? Onko se kuivunutta verta, saatana? Onko sulla aivoveren vuoto, saatana? Sellaista ongelmaa ei ole. Joo, make, kuuletko, nyt mennään helvetin äkkiä. Vie nyt helvettiin se peli tästä. Me mennään täällä ruusulauluun. Ruusulaulu, onko se hirveä renkutus? Isä, kuule, se on mun hitti, se on soitetuin. Make, kuuletko, ruusulaulu ja äkkiä. Hyvä yleisö, ruusulaulu. Jää! Ja nyt ruusulaulu.